Kato perhana. Perhana on jo. Tää antaa nyt kyllä, kansi jäädä tähän. Siis se menee sukas. Kato perkele. Ei oo totta. Jumalauta, jo pitkä aikaa. Me meni videolla. Ei pitkään aikaa. Meni video. Pitkä aikaa tullut päävoittaa. Just viitoset sitä. Just helvettiset. Ei jäitä. Hei, pistetään nää mitä on kädessä vai 3 euroa. Ei se tule. Ai ei sinne tulekaan. Ei. No pelataan tohon, vietään tohon. Ja anna mulle vähän. Vietään Tero, 50 tule sit video. pois. Ei se mene viiteen. Tuli. Lähetetään mulle. Ja se Kyllä kuluneilla kannustajilla antaa. Joo. Mä pelaan 50 alta ulos. 5 euroa taas kaikille. Älä. tuu ihan randomina video. Aika hyvä tuli. Aika hyvä tuli. Heti 6 kännykkä. No niin, ja tähti. Tuolla päätetään. Ajaa yhdessä vaiheessa mä kusin 380. Katso perhana. Nyt on pakko tulla. Läpi. 18 tekee. Kato Vielä perhana. kerran päätin. Tuon päätin. Muistaakseni. Ei kuinka paljon se maksimi, mitä mä saan voittaa? Satanen, sit se antaa ulos. Tää. Joo, yritetään. Ei No niin. nyt tulee 9 euroa tukkaat se. 18. Ei tullut. Ja taas. Niin tämäkin pitää tukkata. Kantti. No Ota ulos. kantti. Tää ulos. Jos ei tuu lukitusta, ei Ei 60. Mä pelaan 60. Et sä pääse sinne. Ei voi. Sä oot liikaa voittaja. Vaikka nyt ei tukkata, se menee silti oikein, vaikka sä et saattaa väärin. Pelkkää kruunaa. 10 kertaa kruunaa vedäkään. Nyt soklaava. Tyn. Ja dang. Ei tää anna enää. Se tahallaan pistää aina toisen. Kyllä nyt. Ota ulos vaan. Toi on tyhmä kokeilu. Tällainenkin on joskus onnistunut, mutta siinä oli reitos silloin. Olisikin aika lähellä. Nytkin oli aika lähellä, juu. Nyt jos ei tuu... Ota vielä tää lukitus. Tää Joo, lukitus. Jos manskat, ei tuu, niin jät ulos. läpi. Ota ulos. Ulos vaan. Nyt ei kannata. Nyt voi seistä. Ota mä annan. Anna kilistä. Anna kiristä, anna ottaa. Kiinni. No. Nyt vähän prosuu. Joo, odota vähän, odota vähän.